Griff maksee provikoit. Vähän jotain tiitä. Eikö se aika hyvä? On, se on todella. Pitäisikö meidän käydä kaivamassa ainakin tänne bunkkeriin? Niin, se olisi muuten aika hyvä. No se olisi. Olisiko tossa sellainen? Tänne kato tauko WC. Tossa on hyvä hei. Tää näin, niin tää tauko WC. Tolpan takana. Sieltä löytyy. Tuolla se on. Tuolla terassi alla. Aika hyvä paikka on. Mä sanoin Fopalle, kun se kysyi, että paljon on tilaajia. Niin mä sanoin sille, että 2000. Sitten vaan, että okei, no sit voidaan tehdä video. Mä vähän huijasin, kun ei ole kuin 1800. Sen verran niin, mä aina huijasin. Jos oot kattonut useamman videon ja tykkäät, mitä mä teen, niin etkä ole vielä tilannut, niin pistä kanavatilauksen. Anna Mika palaa. Sä ajat teidän hyvin pipo. Onko se vielä siellä kaupassa? On. Ollaan kusettu paha. Kama, hyvä. Afoppa. Perus. Peruspaar. Ja tää oli tää uskomaton tuote. Suosittelen sinullekin. Aja. Aika hyvä. Aja. Oi. Kelpaako? Nyt saakaa taas elvistele. Elämä on helppoa. Nyt saakaa taas elvistele. Hoppa niittas kauheen jytti. 30 astaisen hybridillä. Matka oli 106 metriä. Joo, semmoinen 3 vartin swingi jo. Me ei oteta foppaa edes mailoi. Ai kusipaikka. Onks pakko tulla putta? Joudut Kari töihin. Sanoin, että... Hyi. Jees! Ei oikealle, joo. Nyt on hyvä, onko? Oh. Come on, yes! Noin. Come on! Yes! Helppo nakki. Helppo töihin. Toi muuten... Avausvirssi! Tiedätte sitten sen Hectorin biisi, se... Se... Ja elämä on... Helppoa... Päivästä päivää! Niin. Ei se mikään Hectorin ollut. Mitä? Aika hyvä hei tuli. Oh. Aika hyvä hei tuli. Noin. Hieno. Laut mikään. Yes. Mä hävitin mun eväni. Sä oot syönyt ne. Enkä oo. Söitä sä. Sä söit kaikki. Kaikki. Mun piti näyttää sulle hyvät eväät. Mä söin niinku... Meillä on eväät syöty. Eväät on syöty. Reissumiehen se ohut reissumies alla. Sitten oli paistettu kananmuna. Sitten oli graavilohta. Ja päällä oli semmonen hieno
rulla tota pippuriposta. Ja muuten se oli elämäni paras voileipä. Tää meni. Tämmönen. Ai vitsi, mikä ruo. Poppa, what's in the lunch bag? Tänään mulla on tämmönen ihan perussetti täällä. Tästä löytyy. Tumma reissumiestä, goudajuusto, näin niin siellä on Bessel Bro levite. Onks Bessel BGA Bro? Ei ihan tavallinen Bro. Tavallinen Bro, joo. Sitten on goudajuusto, saunapalvi ja tänään mennään kolmella nakilla. Kiva. Tänään vaan kolme nakkia, kun on tämmönen kevyt keli. Onks hyvä? Oh. Kummalla on paremmat eväsleivät? Sä näit sen Kari eväsleivät. Kyllä tää on paljon terveellisempi tää. Skaril Bessel Bro. Ei se varmaan tiedäkään, että semmoista on olemassa. Kari, tiedätkö mitä on Bessel Bro? Eh. Hyvältä näyttää. Aja vaan. Yes. Ei huono, ei huono. Vitsi miten hieno lyhänti. Kamaa. Perus. Omat mailat meni poikki, niin mulla oli Fopalt lainas tällaiset. Mitä mailoja siellä oikein oli? Nämä on tämmöiset erikoismailat, Wilsonin Tabit. Niissä on ohut lyöntipinta. Nämä on aikanaan tehty Japanin markkinoille. Näiden Suomessa OVH oli 1700 euroa. Tosi hyvä. Mä ostin nämä ystävän myynnistä, maksoin 300 euroa. Näillä on joskus aina ihan kiva pelata. Joo, aivan hyvä oli. Ja sitten mikä se pitsi oli? Oliko se samanlainen? Samaa sarjaa, joo. Samaa sarjaa. Joo. Kyllä se olisi jonkinnäköinen mailakauppias voisi tulla. Nää ei ole myytömän. Siis niminen mä oon jonkunnäköinen. Nää on niin joulupukin näköinen. Mailaka. Joo, se. Yleensä se jakaa lahjoja. Kyllä ne nyt on kaksi väylää enää jäljellä. Kaptain. Jos mä olisin sinä, niin mä ottaisin tän linjan. Siinä vieressä on se roska, anna sen olla. Mulla on se linja. Ai toi? Niin. Kari, me ollaan jengissä vaan hämmennä, kun on hyvin mies. Ei sanota vielä hyvin, mutta kohta me voidaan sanoa. Siinä on pojat teille mallia vähän. Ei sitä kehumisen määrää. Ei sitä kehumisen määrää. Kerrankin kun se onnistui, niin se on kuin Euroopan omistaja. Se oli muuten birdie. Ja elämä on helppoa. Muista ei, se on Dingon biisi. Ei Hektori. Ihan kiva, että Mikakin oli mukana. Ei tarvinnut sanoa hyvin. Mutta ei ole väylä taas. Ei väylä osuma, väylä osuma. Tiputanssi. Iltapäivä tanssit päästään tuohon kerhoon. Siehän niitä sahapukkeja ennestäänkin on. Onko Kimi Räikköselle kengät on märä? Jep. Yes. Hienoa, kiitos. Mahtava juttu, että katsoit videon loppuun asti. Jos tykkäsit, niin pistä peukku ylöspäässä asiaani niin kommenttiin. Ja laittakaa kanavaa tilauksessa, että tilannut jo. Ensi kerralla nähdään. Morjes! Miten me ei mennä? Hyvin. Tarviiko saada palkintoja? Ja... Ei tarvii. Täytyy jostain kaivaa ne lopputulokset, niin painetaan tuohon ruutuun
mitä me pelattiin? Yksi alle ja kaksi lyöntiä saatiin tasoitusta. Joo. Eli kolme alle. Ollaan siellä aika häntä päässä. No, ollaan varmaan aika häntä päässä. Oltiin 27. silloin, kun oltiin tuossa käännössä, niin ei se sijoitus varmaan sitten hirveästi ole muuttunut. Jengi oli 28. Mä olin satama Henri Kädinä tuolla Peuramaalla, kun Henri ei ollut kukaan pelannut sitä vanhaa Peuraa. Ja PGA-mestaruuskisat. Ja Finistourin finaalissa. Finistourin finaali, joo. Henri pelasi hyvin. Löi just sinne, minne sovittiin. Että muutaman kerran neuvoteltiin mailavalinnoista ja puttilinjoista, mutta Henri pelasi todella hyvin. Mä pidin Henrin hyvällä tuulella ja koko ryhmän hyvällä tuulella, että meillä oli ihan kiva pelata. Mitä se Kari sanoo tähän? Me ollaan kuitenkin mestarismiehen kanssa samassa pöydässä, samassa joukkueessa. Pitää vaan kunnioittaa saavutuksia. Onneksi olkoon hei. Kiitoksia. Karille grip makse. Rupee pysyä gripit jiiris. Kyllä. Onneksi on taskus. Isot taskut takissa. Tää on mikä ahne tyyppi on enhä. Nyt se pärjää talve yli. Joo, kepeästi.